peli ja vajaat 17 vuotta ikää. Ja semmoset, en nyt tarkkaan muista, muutamia vuosia on tullut pelaamaan. En oo täällä käynyt. Videoita on katsoa. Mä oon ronilainen ja mut varmaan aika moni tunteekin sen Teron kanavalla ennenkin ollut. Tänään tultiin Kuin kanssa tuhoamaan Keurun iso heterota, että lähdetään sokkona pelailemaan. Kyllä mä oon ihan varma, että saan tulla suoraan. Tuossa näkyy tuossa ratakaartissa, että täällä on tehty 22 display ja se pelataan siinä. Se oli kyllä aika täysin. Tää on niinku hyvä, kun radalla heitettiin ykkösväylä semmonen, että pääsee heittää täysiä, niin saa heti lämpät alle siihen. Ai kääntä. No on se hyvä. Mittaa siinä on, mutta Joo. tossa on toi 3, en tiedä jääkö se vähän liikaa tohon vasemmalle. Ei se haittaa. Ei pääse pystyy heittämään iso hyssy. Mä en tiedä lähdenkö mä bossilla meillä. Possulla vaan. G-Star pomoilla tuolta semmonen flätti. Juu. Tarpeeksi leveelle vaan työkkää sen. Jep. Tässä on aika hyvä. Noin. Sitten vielä feelit tässäkin piitsin. Hirmu tikis. Hirmu! Mä mietin, pitäisikö mä heittää vaan foreella tosta. En tiedä. No lähdetään hyssyllä. Hyssyllä lähestymään. Ihan hyvin meni läpi kyllä. Tuo on kyllä vähän silleen sokkona, että ottaako oksia vai ei ota, mutta Joo. ei onneksi nappassu hirveesti. Toinen olisi ollut toivotaan foree tuolta. No sitä mä vähän mietin, mutta sit mä ajattelin, että sillä se on vähän turha riski. Tää vaan hyssy. Nosta vaan pöydissä. On varma. Heti tikis. Noin. Mulla oli väylä, C1, keski. Sulla taisi olla samat joo. Oli. Väylä. Oho, Vähän eri reitti. Juu, väylä, C1 ja keski. Tommonen sit kunnolla. No se on aika lailla siinä. Se oli aika täykkö. Nämä on hyviä Parman torjuntavälineitä nämä putterit. Kiertää ympärillinen paria läsäyttänyt tänä kesänä päähän. Pistähän Emeli kupiille. Häp! Tai pistähän kupiille. Mä en kuule. Mäpä koitin. Vaatii aikamoisen antsan vaan tonne. Vitsitä on kyllä hieno. Kyllä se menee sinne. Huhhuh. Oho. Onks tää Barnellon? Oh. Ei ihan kotka. Ei ihan kyllä. Mut tässä on kyllä tilaa pelaa aika leveä tuolta. Oh. Onko se minkälainen green? Kyllä se saa vielä ihan midarilla tuppasta. Leveelle vaan ylivakkaa midari. Ei ollut kyllä leveä. Oli kyllä vähän huono. Aika lyhytkin. Pitkä on putti. Ei. Tuuli vaan veis. Ei antanut tippua. Oli kyllä hyvä Mullahan melkein nostopöydisin. Älä nyt vielä. Liian pitkä putti. Ei oo.
Just. Oli se näköi. Ujosteli. Kohta käyttää vähän veisäkkiä, kun on kädet aika tahmaset. Liian kuuma. Hyvä putti. Varma. Oli varma. Sentteri. No. Taas ei tapahtunut mitään. Pelkkää paaria. Tuo on kyllä vähän semmonen väärä sokkona lähteä heittämään. Ei oikein tiedä sitä, että miten kovaa se pitää heittää. Oli jo birdie chanssia, mutta oli niin löysä putti, että... Mulla oli väylällä kakkosrinki, ykkösrinki ja keski. Emilillä oli väylä, C1 ja nosto. Niin mä näin jonkun, jos on tuolla se kori, elikkä tuolla missä näkyy tuo iso puska, tuo kieltomerkki. Joo, mä näin sen kori. Joo, niin sinne pitäisi heittää avaus. Jep. Jopa vähän pidemmälle. Mä en tiedä. Ottaisko ihan alivakkaa ja runttais hanaat vaan tonne. Mäkin ajattelin semmoista suoraan vähän alivakalla. Kunhan menee pitkälle. Ottaa vähän pelkäsenkin. Ei se nyt pahasti. Vähän ehkä liian korkea. Siinä sulla on vähän enemmän mittaa, mutta on toikin nyt hyvä. Alivakalla hyssä. Joo, sama kuin meikäläisen. Tuohan on pirun hyvä. Mä kyllä vähän sä et yrittänyt tuosta, mutta... No en, kun yritin tosta puskaa oikealta, mutta... Niin. Pistähän ipolle. Koittaa lähärille semmoista vähän korkeampaa. Joo, sä haittaa aika leveet, et heet järvestä. Niin, kyllä, kyllä. Näyttää aika hyvää. Eikö ei ookaan? Vähän liian suora ehkä. Pitkää putsta. Tumppas kyllä. Roijalla vaan semmonen piikki tuo. Istu. No, oikein Hieno heitto. priima. Vähän jää kyllä putti. Vähän jäi jo pitkä. Oi. Ai. Mä ujostelen nyt ihan kunnolla Juu, pistä putin kanssa. vähän aggressiivisempi putti. Safe, täällä on paari. Niin, pappakiekko. Jep. Sillä näköjään pärjää ihan hyvin. Paitsi jos mä laitan putiin sisään tästä näin päkisellä se Roijalla, niin sit mä menen yhden liidin. Ei tullut pihalle. Hyvä pööni. Kunhan ei nyt lentäis mikki tonne järveen. Tää on kyllä oikeesti jo paha, jos heit tässä näin järveen. Tää näyttää ihan pirun helpolle väylälle. En kyllä tiedä mitä tähän niinku heittäis oikein. Mä lähden väyliksellä tosta. No mä mietin, että mä voisin heittää yhden foreen tuonne. Se on kans tuo. Tota Kunhan jouttais uima. No ei tässä kyllä uimaan tarvitse. Jos on oikeesti paha, jos joutuis uimaan. Puukikki ois kyllä huono. Ois kyllä aika kova. Istu. Ahaa. Oliko siinä takana kuin toinen puoli? Miten sä otti puusun? Sen. Ei juttu uimaan kuin. Ei vie. Nyt nähdään sitä. Miten sulla käy? Oho. Okei. Nyt lähti kyllä pappakiekko. Missä kori oikein? Ai että. Hei, video kai näytäs. Mä en mene kovin paljon ohi. Katsotaan videolta se, mihin se meni noin. Käy vähän keurumisessa Pitää purahtaa. kuilli. Saakeli. Tää on kyllä tutkailua. Musta se on vaikea paikka. Se kyllä houkuttelis runata sisään tosta suoraan, mutta ei tää fore antsa korille. Elää nyt viiti pyöri. Hyvä putti oli kyllä.
Hyvä parseivi. Putti on kyllä tikissä. Ei kun oikeesti, me pitää oikeesti lähteä kotoa, kun saattaa vettä kohta, ne ei pysty kuvaamaan enää sitä. Kun mä nyt pelaan semmosen helpon fore. Ei tästä 50 metriä vielä koriilla. Jep. Pelaa vähän helppoa forea ton lähemmin. Juu. Ei. Kuvaaja! Sori Ei hei. ihan mennyt veteen onneksi. Ei ihan veteen. Oli aika helpon näköinen fore. Aika hyvä runi oli. Mulla oli poisväylä, kakkosrinki lyhyin. Emillä oli OB-rangaistus. Se oli väylältä, sit heit taas väylälle. Oi vitsi, vähän nappas, mutta On se hyvä silti. joo, puti. Käy Daidalla. Daidaluksella semmonen vähän löysempi. Joo. Heit sitten keskelle melkein. Ei kato sieltä mä saan. Safety väylällä. Safety. Hyvä, ettei laittanut koriin just. Oliko vihainen haku? Oliko? Oli vähän vihainen haku. Oli vähän. Turhan pitkä putti, mutta ei se mitään. Sokko kessillä voi antaa aina anteeksi. Joo, mullekin jäi vähän turhan pitkä vielä. Olipa hyvä putti. Hirmu tekis ilman lämpöä. Hurjaa! Oi! Ai, elää nyt pyörä. Nyt alkoi kyntäminen. Kyntöjuhla aika. Ai. Käsi vähän kylmäni tuolla järvessä. Jos se sitä lämpänee vähän. Joo. Tiputtaa ja vettä ihan takaan. Tai tuossa lähellä. Osais puhua vielä. Niin. Missä korii? Tossa. En mä näe vielä. Ihan tossa. Niin se on tuossa, elikkä... Älä heitä pitkiksi. Oppas. Elikkä aika suora kiekko saa olla. Joo. Oi. Mulla oli C2 ja se oli varmaan keskiputti. Mulla on. Sulla oli väylä, C1 ja nosto. Jep. Pieneen antsa. Plumps. Ei, kato. Oikein hyvä. Se on varmaan aika hyvä. Se on kyllä vähän lyhyt. Lähde safe. Koska mulla on noin lyhyen. Sä oot varmaan pusikassa jossakin. Tätä roometästämässä. Roometästämässä. Täällä tuulekka. No. Noin, nostolla. Hyvä oli. On kyllä tikissä. Mitä täällä tapahtuu? Hurja C2. No ei ainakaan sulle tullut kalaa enää. Nyt lähti bogiisti rikki. Joo, ei nyt ei bogeilla. C2 keski ja Eemelillä oli poisväylä. C1 nosto. Jep. Kyllä lähdin foreille. Tää kyllä näyttää vähän mielenkiintoista. No ei, nyt on kyllä surke. Joo. Pikku hyssämoukari. On ollut vähän liikaa hyssää, mutta ihan se on Pappakiekko. pelattava. Niin, paari. Kun hai veteen, niin se on nyt niinku päätavoite. Istu. Hieno. No, se oli täykkä. Pitäisikö sitä ihan runoa? Puuttalta oikein kautta. Sitä mäkin tosta kuusen yli semmonen pikkukiva. Jep. Ei liian kovaa. Ai. Mutta sitten suoraan mäntystä.
Oo. Putti kalibroitu. Nyt on käsi vähän lämpöisempi. On se joo nyt todella Käsi käy kuuma. uimareissulta taas lämmitty. Joo, käsi käy jo kuuma. Jep. Näkyy. Ei, missä on kori? Allekirjoitan koreet, eli mulla oli väylä C1 nosto. Ja sulla oli myös väylä C1 keski. Joo. Vähän oli tommonen löysä ja matala, mutta Hyvin se on kentässä. Joo. Joo. Oh, Oikein hyvä. hyvin kentässä. Käännä. Joo, ihan hyvä. Tämä on kyllä nyt mielenkiintoinen. Olisiko ton nyt vaan suoraan vai? Heittää suoraan. Vähän Ja on takas. matala, mutta On se hyvä. reputiin. Joo, vähän kuusta. Niin mä katsoin, että se jää siihen alle. Vähän olisi saanut olla korkeampi ja napaakampi, mutta oli ihan hyvä. Missäs mä? Näkyykö? Se onkin siihen tuli sulla. Jep. Heitto. Tuossa koriin takana näyttää olevan semmonen pikku rotko, niin tohon koriin vähän Okei. oikealle puolelle heittänyt aika hyvä. Vähän ikävästä tänne se kyllä. Kori, mene! Uju! Ole joten pikkusen lähellä. Vahinkoja sattuu. Näköjään. Jos katsoo huvikseen, mulla on tossa puussa kiittoo kiekkoa, että minkälainen tällä... Okei, ei tuo ookaan niin paha. Joo, mä yritän tässä keksiä, että mä pystyisin puttaamaan tästä. Lähdetään tälleen mene tästä. Okei. Ei ollut muuten kaukana. Hyvä Roni. Oli joo. Vaikea paikka. Ronilla on täällä takana. Hänellä tässä on mahdollista niinku putata koria oikeastaan. Oi vitsi. Ihan bogeiluun menit. Näköjään. Oli kyllä ihan huonoa tuuri. Aivan minkä. No. Tää vähän foreille haisis. Joo. Vähän näköö. En tiedä. Ei. Ei ku... Kuinkahan paljon se aukeaa tuolta? Häh? Kuinkahan paljon se aukeaa tuolta? En mä tiedä. Paha sanoa sokkona, se voi olla ihan hyvä. Hei, kato, onko OB-kepi? Mä heitin autto. Ai. Ensimmäiset OB-tikut tää löytyy. Ensimmäiset OB ja heti löytyi. Joo. Melkein midarilla soostele heittää sitä vaan No lähää. kun mäkin katsoin, että tää on nyt ihan semmonen midari kautta putteri heitto. Aviaari. Tuo ei oo kyllä hyvä. Oh. Pysää. Istu. Mua vähän toi puro pelottaa. Et sä siihen. Mando oikein. Nyt kyllä kynnetään. Nyt kynnetään tää vähän läpi. Joo, tää oli vähän... Jos olisin tiennyt, mä olisin jättänyt vaan midarilla tuohon kenttään semmosen suora, mutta... Aika hyvä. Tää ei kyllä... Tuolla näkyy yksi kiekko, eikö ei ookaan tuokin lumme. Vai Kun se menikö osui mulla tuohon tonne märkään puskaan, ei se mennyt tonne. No niin, sitä mietin, että se jäi mulle johonkin tähän näin.
Se voi olla kyllä siinäkin jossain. Pois sieltä. Sä oot sinne taakse. No ei, kun tää ei kato alku tässä jos tää päät. Elää nyt sinne mene. Elää jaksa. Se on siellä sitten kiinni. Mä pelaan varmaan jostain tästä. Ongis sä sillä aikaa? Mä ongin sillä aikaa. Olipa löysä. No ei se mullakaan sen paremmin. Oi voi. Molemmille luku. Otettiinko ihan tuplat miehen? Ei, mä otin poki. No perhana. Pelast paremmin. No ei midi, tää kori on vähän lyhennetty, elikkä riittäis varmaan joku ihan väyliskin. On kyllä niin hurjasti ylämäkeä. Mulla ei kättä on niin paljon nyt lähettävä distance. Väyliksi lähet tonne mätiin. Tiedä sitten toimii ton. Olisiko houli? Ei, nyt muuta skippasi aika paljon. Sulla riittää ihan kyllä väylis. Tuo on aika lähellä, koska mulla meni vähän pitkäksi ehkä. Koulutetaan tiipparia, kun kapteeni käskee. Joo. Oho! Älät suoraan. Joo. Oh. Ai. Löytykö? Ei vielä. Nyt löyt. Joo, tuu vaan tänne, kun se on open. Kyllä putti imee. No se älytön tuo C2 kyllä. Ei ollut kaukana. Ihan hyvä ajo. Okei. Ei turhaan kuluteta ketjuja näköjään. Se on sitten minun ekana vaikka. Toi on varmaan syvä toi joki, ei haittaa kun mä painan sinne. Vai mennä sitten ihan painaa sinne. Tiedä pitääkö lähteä safe tää leittoon. Spartalla vai jokerilla? Ehkä mä heitän jokeri. Oi. Oh. Ei, kyllä se ehtii tippua alas. Plumps. Tää on kyllä tän radan erikoisesti. Joutuu On kyllä. pulikoimaan noita kiekkojen kanssa. Juu, semmonen. Mä oon kans. Istu. Ei, se on just siellä. Lähetään kahdestaan pulikoon. Kahmi taas. Mä voin ottaa seuraavaksi. Tuolla nyt näkyy joo. Joo, tuli kiekko onneksi. Hyvä. On tää kyllä syvä. Puun kautta uudelleen uimaan. Niin. Päätavoite. Kato, pääst korille. Nyt ei ihan mennyt. Oi. Seuraavalle vähän. Parvitoon. Tässä on ihan eagle mahdollisuus. Niin varmaan tonne puskantaan. Juu. Jep. Lähdetään legendolla hyökkäämään. Hieno X-otti. Ja takas. Se on hyvä. Aika hyvä joo. Ei. Ai.
Sä sinne heet. Olikos tuolla mitään muita ylläreitä, mandoja? Mando on tuossa kulmakoivu. Joo. Ei oo muuta. No niin, nyt on mandot suoritettu. Oo, otettiin Hyvä. vähän helpotusta. Tulee kyllä pitkä siivu. Hyvä hetki. No, heitetään tää alivakkaan. Jos tällä perille pääs ainakin. Puut vähän vaikeuttaa tuolla oikealla tota. No joo, vähän on. Elää nyt sinne. Tulee just. Ai Joo. että. Se olisi niinku nostokot. Se on muuten kotkalla. Koitetaan semmoista suoraa tuolta. Taas niin. Jep. Aika täykkö. Ja pikku feidi. Oli vähän liian suora. Hei, se on oikein hyvä. Mitäs meitä saa mennä tästä radasta nyt? No kyllä tää on ihan pelattava, mutta parempi olisi, kun olisi kaikilla välillä ne OB-kepit mitä on opasteissa. Ja Niin, sanoisin, ei että on varmaan sokkona on laittanut vähän vaikea. takaisin. Sokkona on vähän vaikea pelata. Joo, sitten on vähän pusiikkoa ollut. Joo, ja itsellä mennään vähän herpointoa, että pitäisi katsoa noi opasteet vähän tarkemmin, että missä on auttia ja missä ei. Niin. Se kivitys on siinä niinku OB:tä. Okei. Okay. Ei maistella paljon. On tosi ujo. Saako vielä vaihtaa mielipidettä? Ei. Ujostuttaa kaikki putit. Se oli kuule Emeli nostokotka. Ei se niin vaikea takku osaa. Ja sitten johonkin päin mennään. Minkäs päivää mennään? En mä oikein tiedä. Onko seuraava mysteeri? Meillä taas koreet tästä matkalla, elikkä. Mulla oli väylä, C1, nosto. Sulla oli OB-rangaistus. Jatkoit väylältä dropparilta. Sitten sulla oli väylällä C1 ja nosto. Tätä väliä. Joo, sitten varmaan. Siinä on kuitenkin niitä pieniä, niin ei tiedä mihin ne juoksentelee. Lähdetään sitten korille. Mihinpä myös sitten mennään? Korille päin ja sieltä johonkin. Väylät. Lähtisikö se tuolta kuule rannasta jokin tuonne oikealle? On kyllä hyvä opasta. Mutta mihin? Veikkaisin tuonne oikealle. Jos tämäkin menee, että se on siellä. Se on niinku tuolla ton puskan takana jossakin. Se on niinku foree päällä. Mulla on semmonen aavistus. Eli 13 vielä jätettiin sitten pelaamatta, kun siellä oli jotkut teltan pystyksessä. Niin tultiin 14 sitten. Että mä ajan tähän varmaan vaan dista semmosen kevyen foreehyssä, vaikka tää ei pitkä olekaan. Ei tarvii heittää koppaa. Oli kyllä huono. Niin se on vähän liian vähän. Ai. Kuluneella tsemppäri leoparilla suoraan ja pitäis kääntää oikealle. Siitä ei taas tii. Niin, pusiikka. Pusikko. Kyntäjuuret. Ja siinä oli idea, mutta tiukka. Tulit kaveriksi. Tulin kaveriksi. Pääsen tosta. Mä veikkaan, että mä voin heittämään foreeneppi yli. Sulla ei oo kyllä mitään palaa. Se on ihan just tossa. Hei, katoppa tuo. No, pistää foreella. Ei toi kyllä hyvä ollut. Oli sitten perusonaan. Päästään sohimaan puska. Jokainen puska läpi. Oh. No nyt on kyllä. Tatsineppi. Elokuvaa heitto. Kakkosringissä ja pusiikka. Aika täykkö. Kori alla. On kyllä omituinen kori tässä. Voi jännät kettingit. Kuulostaa kivalta. Oh. No mennään varmaan tänne ylös. Varmaan. Mitäköhän tähän oikein tuuppasin? Itellä ei varmaan tiippari foreeta. Tiippari forea. Mä en varmaan
vartalla vaan. Me lähdetään pelaamaan pappakiekkoa. Se on oikein. Oh. Vähän oli matala, sen putiin. Pienellä antsaflexillä vai? Pikkun. Joo. On vähän liikaa. Vaaroni. Nyt ollaan kyllä pokia. Se mit. puskas. Mä annan sitä sun kiekosta. No nosta. Shit. Se vähän joo. Ois pitänyt antaa vihaisuutta vähän sille. Niin, ois se kuitenkin ollut se rysti parempi kuin tuolla noin paljon puusta. Jep. No täällä on kunnon sirkusmenot. Oh. Sielun hoito. Ei ollut. Tuolta kaukaa tommosta kääntävää antsa. Mihin sä käyt heittämässä? Siitä et loppuu sade, kun loppuu ropiina tosta päältä. Tää on niin parannis kun putti, kun kävis tuolla sieluhoidossa. En tiedä. Vaikea sanoa. Kyllä tää on ihan kokemuksen arvoinen rata, että vähän olisi toivonut, että olisi ollut nuo obetikut paikallaan ja sitten olisi vähän raivattu paremmin. Että on aika pitkää heinää ollut osana välillä. Kyllä tää ihan hieno rata muuten on pelata. Ei siinä. Tulee nyt. Hyvin jaks. Mä katsoin, että ottaa tohon puuhun, mutta se olikin kauempana. On siinä pieni käppi tässä ehkä. On sitä, no. Jännää polvet. Nyt on kova. Tässä on just tämmönen liukas kivi tässä takana. Mä tarjoan sulle limppariseet sisään siitä. Okei. Pikku pain. Ei. Ei tarvinnut tänään tarjoa ainakaan vielä Ei tarvinnut tarjoa. Oi. Kuvapaari. Mä menen tänne kummittele koriin takaa. Me kummittele. Harmi, kun oli just tämmönen tosi liukas kivi tai kallio tai mitä toi nyt onkaan. Niin oli vähän huonosti händyssä. Pistää pytty. Tästä tulee hidastuksena. Jos menee. Kyllä. Hidasta. Tommonen C2 keski. Vähän oli tommonen niin sanottu pappaputti varmistelu, mutta Meni sisään. ei niin siis. Ala-arvan päältä vielä. Elämässä nähneitä opasteita, mutta ei se haittaa. Tätä tästä. No, Sitten olisi taas niinku väylistä pääs heittämään. Ei ihan noille vielä, mene läpi. Keskellä. Nyt kävi accidentti. Mulla katkes kengästä narut. Tää. Nyt kävi totaalinen accidentti. Mikäs mä niin. Kenkä lähtee laskeen. kyllä. Okei. Kenkä todennäköisesti lähtee, mutta lähtekö? Niin. Sillä niin väliä. Kato kun mä seuraan Ronia aina tuonne. Ota yksi hupia heittämään. Niin tässä ja tässä niinku oikutota hän leveältä. Se pitää periaatteessa heittää ihan hyssyllä. No heittää hyssyllä. Hän nopeampi kiekko, se uistosta vähän lävitä. No sehän oli aika täykkö. Mitäs mitään? Onko meillä hyssä korille?
Juu, mä etin nostolle just et. No se on sitten heitettävä paremmin, ei se auta. No on kyllä kireä. Ei. Ai. Tuommoista standista ei kyllä ennen tullut heitetty. Meniskö? Ui. Oli muuten pikkusen lähellä täältä katsoa. Se oli jo vähän parempi. Nostellaan paari pois. Nuu. Näitä nyt kyllä hassummin on mennyt. Ja hyvä väylä. Ai. Hyvän näköinen oli. Se on tää 7-8 on vaikee tänään. Näköjään. Pois väylä. C1. Nosto. Sullahan Eemeli jo 8 päästä mennyt jo 10 heittoa yli ohite. Ai, paljon sä oot? Mä oon 6. Antsa kyllä houkutteli, sillä pääsee ehkä vähän pidemmälle. Niin kun pelaa mahdollisimman pitkälle avauksen, mutta no heitää hyssä. Peidään vähän se. Kivaa. Oli kyllä aikamoinen midari nautiskella. Oli aika tiipparilla. Koitetaan tohon väliin. Vähän liian leveä. Tuo oli kyllä aika laki osuu. Milli pois. Tää hyppyputti. Yritet. Ei. Mappakiekko. Liian löysä. Mä nostan väliin sitä. Tää meneekin homma tämmönen samalla nyt vähän uudempi, niin ei tarvi heittää tommoista kanlohysseitä. On tullut vähän liian alivakka, kun tää on kulunut. Kyllä, hyvä putti. Vähän Niin, ujosteluks pelataan. meinas mennä taas, mutta kunhan menee sisään. Heitään tää Tero on vanha legenda. Eilen sain. Ihan kiva. Saa nähdä riittääkö. On hyvä. Lähetään Dessulle nyt. Nyt ei voi mennä. Ainakaan Nyt toivottavasti. on kyllä paha. Noin. Kun mieli teki näköjään nyt heittää hirveen pit. Tossa. Iso antsa saa laittaa. Oli vähän liian iso antsa. Joo, se oli vähän löysä. Joo. Olipa surkea putti. Vaikea saa tehoja tuon putti. Mä mennä tuossa poseesta. Hyvä. Hyvä oli. Pari. Sitten oli se Antsa-väylä. Se on 117 metriä. Siinä on ihan oikein. No mikä eikö tämä on nyt ollut tuo, mutta meillä on sitten joku vielä pelaamatta. Voi olla. Tiihauspaikka. Nosto. Joo. Nyt ollaan väylällä 18. Perinteinen legenda, joo. Tää on mun alivakka. Kun kääntäs. On se hyvä silti. Istu. Kyllä sitä lähdettiin hakemaan sinne korille. Oli vaikka daidalus. Koittaan kova. Joo. Se on aika hyvä. Kyllä ei palautta. Huhhuh. Vähän sais olla. Eikä OB. Ei. Ootellaan raktoria ja mennään sitten. Juu. Tässä oli tiukka, tämmönen löys. Ei oo ollut hyppyputit hirveän hyviä mulla nyt. Ei oo tänään. ollut. Katot.
Oli pappakiekko. No oli vähän. Oi. Jes. Ihan kyllä tuolla on monta väylää mihin jos voin ottaa pöydin helpostikin, mutta sitten taas sokkona niin Jep. skore on kyllä hyvä. Onko tässä niinku kaikki tiet OB:n? Vähän kriippas ja pysyy pelissä. Oi. Joo. Jätkällä tulee tiepeli. Joo, nyt tulee tiepeli. Antaa olla. Ei kääntänyt. Aika hyvän näköinen heitto kyllä. Hyvä heitto. Joo. Yle hyvä! Samanlaista. Pitkä. Pitkää saa heittää, se vielä 130 metriä korilla varmaan. Kyllä lähti hakemaan. Mene. Vitsi, oli kyllä hieno heitto. Hyvin istu. Nostolle. Kori. None, siihen on hyvä lopettaa. Nostopirkku. None. Starframe pikalla. Käydään vielä yläpanta läpi. Mä nostan vielä sun kiekko. Tossa. No. Se oli semmonen kierros. Keuruu iso heitolla radalla. Joo, semmonen oli rata, että aika mielipiteitä jakava varmasti. Ja vähän ylläpittoa taisi olla, että nyt ei ollut OB-tikkuja ollenkaan, eikä Nexti-kykyt oli vähän siellä sun täällä hukassa. Että ja pitkää heinää myöskin tosi paljon, että vähän tarvisi ylläpittoa enemmän tuo rataa, niin varmasti olisi kyllä yksi Suomen parhaimpia ratoja, että kyllä tykkäsin tuosta väyläsuunnitelmasta erityisesti. Mites Eemelillä sitten? No joo, mullakin että oli erilaisia väyliä, että siitä tykkäsin, mutta sitten taas niistä OB-kepeistä. Niin kuin Ronikin jo sanoo, että jos olisi vähän selvemmät OB, niin sitten olisi paljon parempi rata, että ylläpitoa vaatii. Jep.